kaksikko tässä on taas viivalla. Kyllä tässä vasemman radan musta Hyundai Coupé tuplaturbotettu, Sevy pikkulohko ja Jari Sokuran 5.7 Sevyssä. Ja onko näin, että Sokura vetää pidemmän korren tässä? Ja siitä hyvin tasaisesti liikkeelle. Kyllä Peräkasari vei tässä 20. Ahaa. Olisiko näin? Katsotaan nyt ensin. Tom Haveri vastaa Juha Räikkönen. Siinä oli paikka tarjolla Super Pro ET-ryhmässä. Ja ja nyt kaksi Seviä vastatusten. Sevi 2 vasen rata Sevelle, Sevi Sevelle oikea rata. Liikkeelle siinä jotain tapahtuu Transbreakin kanssa tuossa tunnissa. Peräkasari 2 kohtaa toisensa sitten tämän ryhmän finaalissa. Seuraavana vastaan Harri Forsteen. Harri Forsteen. Erityyppiset autot. Perinteinen paramoottoritrasteri vasemmalla radalla ja voisi sanoa, että vieläkin perinteisempi vanhanmallinen takaetimoottoritraster tuossa Harri Forsteenilla oikealla radalla. 8-9-0. Katsotaan riittääkö se ajattamaan Niklas Kulinin alle indeksin. Ja riittää! Sieltä sitten vastaan Mikkola vai Körttö ratkeaa heti kuluttua. Ja siinä jälleen siis tulossa kaksi Sevi Camaroa. Vasen rata ja oikea rata Tarmo Mikkola Mäntsälästä ja olette siis 69 mallin